kun Suomi joutui sotaan, niin traktoreiden määrä oli tommoset ehkä 6000, semmoista suuruusluokkaa. Silloin 30-luvun jälkipuolella tänne ilmaantui uusia traktoreita ja useitakin, ja sitten kotimainen valmistus esiintyi silloin tuolla Paraisilla. Eriksson-niminen koppamies tai tekniikan taituri alkoi rakennella Idealla merkkisiä pikkutraktoreita, ja niitähän tehtiin sitten vielä sotien jälkeenkin muutamia satoja kappaleita. Taitaa olla tosin niin, että mitkään kaksi Ideal-traktoria eivät ole täsmälleen samanlaisia keskenään, mutta että peruspiirteethän ovat samoja ja yleensä niissä on joku pienen pois. Mutta tämä Erikssonin